Jahas, nyt on tullut kovia kommentteja mun tuoreimman videon johdosta. Tai oikeastaan sinne on nyt lätkitty muutamat setit, mistä on pakko heittää vähän. Tai pakko jotenkin reagoida. Mistä mä nyt löydän sen? Tuolta varmaan. Pitää vähän laittaa hiljaisemmalle, ettei ne mun höpinät rupea taas puskemaan läpi sieltä. Koska yhdessäkin Petrissä on jo tarpeeksi. Elikäs tota noin. Kommentit. Ai, oot muuttanut omaan kämppään nyt. Hieno homma, jos näin. Kyllä se siitä iloksi muuttuu. Joo, en oo siis. Kaveri lähti Bangkokkiin ja näkemään maailmaa suunnattomasti, joten itse sitten sain luvan kokeilla vähän, miltä se tuntuu fiilistellä omassa kämpässäni. Mä oon täällä nyt varmaan johonkin marraskuun 8. päivään saakka. Olet vapaa tekemään mitä tahansa. Maailma on simpukkasi. Maailma on oysterisi. Be all you can be. Niin tota, eipä sillä mä vaan, oisin mä varmaan sieltä mun kotikotoakin käsin varmaan ollut kykeneväinen tekemään juttuleita, mutta tää kommentti tulee ajankohtaisemmaksi, kun mä muutan oikeesti omilleni. Hetki menee aikaa tottua siihen, että se on ihan oma kämppä, eikä vaan paikka, jossa nyt satut olemaan tällä hetkellä yksin. Sitten se helpottaa ja paljon jaksamisia. Joo, kiitoksia. Mutta mua siis vähän aikaa meni ennen kuin mä uskalsin edes lukea noi kommentit, mitä oli tullut. Et ei sinänsä, siis oli semmoinen paha olo. Ja silloin kun on semmoinen korostunut paha olo, niin ehkä se on vaan väärä aika ruveta nauhoittelemaan, ja mä oon pyrkinytkin välttelemään sitä. Mutta oli jotenkin siis semmoinen korostunut fiilis siitä, ja mä en tiedä mistä se nyt kumpus, mutta varmaan yhdistettynä laskuhumalaan ja siihen ihan tyhjään kämppään, niin se oli semmoinen wow. Eli, mutta tää oli mun lempparikommentti. Hankkia Lippikseltä tullut. Ei helvetti mies, oot yli 30 ja ostelet leluja. Nopeeta veke sieltä äidin helmoista omaan kämppään ja töihin ja lopeta tollasen ajelehtimisen. Hulluna rahan ja tavaran perään, niin hupsista, siinähän pyörii jo kohta joku vosukin nurkissa. Olisit onnellinen, kun ei ole kakarat rääkymässä joka ilta, fair enough, ja akka jäkättämässä tollaset evoluutiomiehet helvettiin tubesta. No en mä oikein usko, siis täytyy olla vähän eri mieltä, koska ei kukaan tyttö rupee mihinkään, kun nuo näkee. Se mistä totta voi olla, mutta ei se. Se on semmonen juttu, minkä on nyt vain elettävä. Saat jos vuokranantaja näkis, niin huhhuh, oliko rankkaa setti. No ei toisaalta, kun mun mielestä jos tämmösenkin videon, missä tavallaan, mistä välittyy semmoinen tietty haavoittuvaisuus, niin siihenhän on silloin just kiva lähteä kommentoimaan vähän rankemmalla kädellä, ja mä osasin kyllä odottaa sitä, ja ottaa sen silleen hyvin, että kaikki ne on sinänsä ihan asiapointteja, mutta välillä kyllä tulee semmoinen olo, että ei musta ole ehkä siihen, tai siis musta olisi, mutta mua ei ehkä tarkoitettu semmoiseen konventionaaliseen lifestyleen, mikä on ihan ok. Se välillä vaan ahdistaa enemmän, mutta toisaalta, että toisaalta sitten kuitenkin vähän tulee semmoinen fiilis välillä, että miksei nyt voisi vaikka leikkiä välillä normaaliin, se voisi olla ihan kivaa. Kiva, että laitoit tällaisenkin videon tai tämmösenkin. Niin no, siis se on se videoiden kirjo, niin mä nyt ajattelin, että välillä ilman, että sortuisi kuitenkaan semmoiseen ylenpalttiseen angstaukseen, niin mä halusin nyt testata, josko sellaisen. Se vaan tuntuu, kun mä oon aikaisemmin selittänyt siitä, että kameran kanssa on kiva jutella silloin, ja mä ajattelin, että josko siitä nyt tulisi vähän parempi olo, voisi edes kamera jolle jutella. Hei moon, tehdään se joku yhteinen prokkis, josta puhuttiin 4 vuotta sitten, terveisin Karjalaa. No kyllä mä muistan ihan Karjalaan ja kaikki tämmöiset prokkisfiilistelyt, enkä mä poissulkenut sitä ollenkaan, olisi kyllä tosi kiva tehdä jotain. Ja välillä näin, kyseinen olotila on hyvä eteenpäin viejä sosialisoitumiselle ynnä muulle sellaiselle. Etiäpäin vain, jokainen päivä on uusi päivä. Jaksamisia ja hyviä fiiliksiä toivottaa Vespa. Kiitoksia ja samanlaisia sinne myös niille raskaammille päiville. Koska, kuten todettua, niin tollaset videot olisi helppo poistaa heti sen jälkeen, kun nousee siitä suosta rypemästä niin sanotusti. Eikä se olotila mulla nyt kovin kauan kestänyt,
vaikkakin siinä on aina se yksinäisyysaspekti, mutta tuntuu, että useimpina päivinä se ei juurikaan kuormita tai tipu niskaan koko shitti niin kuin tuona yönä tapahtui. Et mä luulen, että ei tässä nyt ihan välitöntä hengenvaaraa ole. Mutta siis oli kuitenkin ne flunssat ja kaikki muutkin mun elämäni odottamattomat käänteet, mitkä vähän sitten pistivät mielen synkäksi. Luulin jo, että tuli puhelimeen viesti tai sähköposti, niin sehän siinä oli just siinä videossa, että valittelee tuolla siinä. Sieltähän tuli siis tekstari just siihen väliin, että se tavallaan siinä vaiheessa teki mieli ottaa koko video alas. Mutta enhän mä toisaalta todistelemassa mitään, että semmoinen yksinäisyyden yleiset fiilikset voi helposti kummuta siitäkin, että sä, vaikka sä olisit niinku ihmisten ympäröimä ja olisit tälleen jonkinlaista sosiaalista gruuvea päällä, niin ei se välttämättä silti poista ihan tyystin sitä yksinäisyyttä, varsinkin kun sit mitä enemmän ihmisiä on sun ympärillä, niin sitä enemmän sä tuppaat peilaamaan niin kuin muiden ihmisten elämäntilannetta omaasi, ja se saattaa sitten korostaa sitä, että ihmiset ei välttämättä pysty samaistumaan siihen, mitä sun pään sisällä tapahtuu. Purjopera, feel you bro, ne ekat päivät varsinkin on yhtä helvettiä, mutta siitä se lähtee. Aivan, mutta toisaalta taas, kun mä oon niin pitkään ollut siellä kotosalla ja siellä sillä tavalla, että ei ole mitään mahdollisuutta tehdä omia juttuja eikä mitään tilaa itselle, niin tää on ollut mulle itse asiassa aika hyvä juttu. Se alkoholi vaan pitäisi poistaa siitä yhtälöstä, kuten Tukkomaakarikin kerkesi jo tässä kommentoimaan, että lopeta se ryyppääminen tai vähennä sitä. Niin tossahan oltiin siis tosiaan kännissä, mutta ei nyt mikään superkänni, mutta semmonen perus, että tuli vähän semmonen surumielinen haikea olo, liekkö ollut laskuhuolalla jotain asian kanssa tekemistä. Sitten peräkammarin poika. No niinpä, touchei. Mutta en mä oikein tiedä, voiko mä siihen vaikuttaa. Tänään mä kyllä ajattelin, että mun täytyy ainoastaan kestää siihen asti, että hyvinkään vuokra-asunnot.fi. Mä etenen siinä jonossa niin pitkälle, että sit mä saan sen oman asunnon, niin sitten oo enää. Tuttu oletila, mutta luulisi sen, että oot niin sanotusti vieraassa kämpässä vaikuttavan asian. Sitten kun on oma kämppä, omat kamat, jne, voi tuntua jo mukavemmalta. Sekin on semmoinen tekijä kieltämättä tässä yhtälössä, että voi olla semmoinen, että mihin mä oon tippunut, kun ei täällä ole oikeastaan mitään omaa muuta kuin läppäri ja kamera. Niin kyllä mäkin oon optimistinen sen suhteen, että joskus varmasti paremmin. Ja there, kyllä se siitä ja kaikkea tämmöistä kaikille ihmisille suunnattomasti kiitoksia kommenteista, mutta en mä nyt oo ihan suunnattoman vaipunut synkkyyteen, vaikka siltä vaikuttikin välillä. Ehkä tommosia videoita täytyy välillä tulla, ettei se olisi pelkästään yksinomaan semmoista sunshinea, mutta ei ollut tarkoitus masentaa tai ahdistaa ketään sen varjolla, että nyt satuin sitten vähän raskaammalla kädellä ruotimaan noita olotilojani siltä yöltä. Onneksi ei kuitenkaan tullut sanottua mitään, mitä olisi sitten jälkikäteen katunut. Mutta eiköhän tämä nyt ollut taas tässä. Piti vähän ruotia ihmisten kommentteja, vaikka me ei nyt kaikkien nikkejä tullutkaan maininneeksi, niin kaikki on yhtä tärkeitä kuten aina. Ja tuolla lailla eteenpäin. Mä pläräytän tänään, kuten olette varmaan huomanneetkin, niin muutaman videon online. Ihan vaan kiitokseksi siitä, että ihmiset jaksaa tsemppaa mua, vaikka mä en ite välillä uskoiskaan siihen, että täpösiä eteenpäin. Mut joo, okei, ei kai sen kummempia tässä, niin täytyy katella, tuolla aika kiva syyspäivä, ehkä sitä vielä jotain kuvailee. Mut varsinkin tää nyt, kun on täällä omassa, tai siis lainakopissa, niin täällähän on vapauksia paljon enemmän näiden videoiden tekemisen suhteen, niin toivotaan, että se vaikuttaa sitten, näkyy käytännössä tuossa kanavallakin. Okei, morjens.